No niin, ja tervetuloa kuuntelemaan Iijoen vuosipodcastin 88. jaksoa. Mä oon Atte ja tässä podcastissa mulla olisi tarkoituksena lukea Kalle Päätalon Iijoki-sarja kuluvan vuoden 2024 aikana. Ja niinhän siinä kävi, kuten vähän uumoilinkin, eli Kallehan saa kuulla tuosta Purasen hänelle loihtimasta naisten miesten maineesta yhdestä jos toisestakin suunnasta kysymättä ja yllättäen. Ensimmäisen asian ottaa puheeksi suutaripioneeri Vouvila, ja jo tässä vaiheessa käy ilmi, että tuo legenda Kallen naistenmiehen maineesta on alkanut elämään omaa elämäänsä komppanian sisällä. Nimittäin Vouvila tietää kertoa, että Kalle olisi harrastanut lemmenleikkejä kokonaiset 9 kertaa Selman kanssa, joten Purasen tarinaan on saatu jo pari laakia lisää, jos nyt näin voidaan sanoa. Kalle totta kai vastailee näihin kyselyihin hänen naisseikkailuihinsa liittyen kiusaantuneena, mutta kuitenkin samalla myös naureskellen, eikä suinkaan lähde kertomaan muille pioneereille tämän Purasen tarinan olevan täyttä pötypuhetta. Ja oikeastaan Kallen mielessä myllertävätkin aivan toiset asiat, nimittäin Puranen tästä pienestä leikin laskustaa huolimatta, joka ehkä kasvoi hieman odottamattomankin suuriin mittoihin, on Kallen kanssa kuitenkin hyvää pataa ja on alkanut opettamaan Kallea ajamaan autoa. Ensimmäisen ajotunnin Puranen oli järjestänyt Kallelle juuri tänä samaisena iltana, jolloin suutari Vouvila otti puheeksi Kallen touhut naisten kanssa. Ja tuskin tulee kenellekään yllätyksenä, että tähänkin tapaan tehdä työtä, eli auton kuljettamiseen, Kallella on ote saman tien hallussa ja ajaminen sujuu huomattavasti paremmin kuin Kalle ja Puranen olivat odottaneet ennen ensimmäisen ajotunnin alkua. Täten Kallen mielessä myllertääkin tuon Rovaniemellä tapahtuneen kuvitellun naisseikkailun sijaan ensikosketus autoon ja sen kummallisuuksiin, joten eipä tässä tilanteessa Kallea oikeastaan edes kiinnosta lähteä minkäänlaisia valheita oikomaan. Yksi asia, joka kuitenkin Kallea kovasti kiinnostaisi, olisi tuon jäävuoren sulattaminen, sillä lämpiävistä kevätkeleistä huolimatta ei tuo kapistus ole osoittanut minkäänlaisia merkkejä siitä, että tuo keiton kypsyminen olisi hieman aiempaa nopeampaa. Eräänä päivänä, kun tuo pioneerien työn alla oleva siltaprojekti lähestyy jo loppusuoraansa, saapuu muonittajan virkaa toimittava pioneeripetäjistö Kallen ja Papusniemen puheille. Petäjistö onkin lähtenyt liikenteeseen melko vakavalla asialla, nimittäin hänellä on vakaana aikomuksenaan sulattaa tuo jäävuori tässä ja nyt. Kalle ja Papusniemi eivät tietenkään ole uskovinaan korviaan tällaisista aikeista kuullessaan, mutta petäjistö on vakaa aikomuksissaan ja käskyttää Kallea noutamaan joltakin automieheltä ison jakoavaimen, ison ruuvimeisselin, teräsharjan sekä pari lapiota ja maansiirtoon tarkoitettua ämpäriä. Ja kun Kalle on saanut noudettua vaaditut työvälineet, hyppää petäjistö saman tien jäävuoren huipulle ja alkaa jakoavainta apuna käyttäen irroittamaan soppatykin kattilaa. Ja tätä tehdessään petäjistö ihmettelee kovaan ääneen, miten koko sakki on ollut täynnä niin tyhmää porukkaa, ettei tähän operaatioon ole tajuttu tarttua aikaisemmin. Kalle ja Papusniemi eivät oikein vielä tässä vaiheessa ymmärrä, että mistä tuo petäjistö oikein puhuu ja mitä hänellä on mielessään, mutta tämä asia valkenee keittiöpossuille saman tien, kun tuo soppatykin kattila saadaan nostettua ulos jäävuoren uumenista.
jolloin miehet näkevät kattilan kylkien olevan paksun noen ja karstan peitossa, ja sotkua on yksinkertaisesti kerääntynyt kattilan ympärille niin paljon ja niin paksu kerros, että se on toiminut jonkinlaisena eristeenä, eikä tuo liekkien tuottama lämpö ole täten päässyt johtumaan tuon eristekerroksen läpi kattilan pinnalle asti. Lapion teriä ja teräsharjaa apuna käyttäen mieskolmikko putsaa tuon kattilan perinpohjaisesti, ja tämän jälkeen kun tuo putsaustyö on suoritettu, he asettelevat kattilan paikoilleen, täyttävät sen vedellä ja tekevät tulen jäävuoren tulipesään, jonka jälkeen katsotaan aika ja aletaan odottamaan sitä hetkeä, jolloin tuo vesi alkaa kiehumaan jäävuoren kattilassa. Kun tuli on saatu tehdyksi, näyttää kello 8:30 ja tämän jälkeen alkaa tuo tuttu ja turvallinen työnteko, jossa toimenkuvana on täyttää jäävuoren pesää jatkuvasti klapeilla, jotta tuli palaisi täyttä häkää tuolla jäävuoren uumenissa ja näin saisi veden kiehumaan noin 5 tunnin kuluessa. Lämmityshomma kuitenkin loppuu lyhyen, kun Papusniemi yhtäkkiä alkaa huutamaan, että jäävuorihan suorastaan vapisee ja höyryä puskee kannen alta siihen malliin, että jotain on nyt tekeillä, joten ei muuta kuin kansi pois, ja tämän jälkeen saakin kolmikko todistaa sellaista näkyä, jota he eivät olleet vielä tässä vaiheessa odottaneet näkevänsä, nimittäin vesi on alkanut jo kiehumaan, ja kello näyttää 8:05. Täten siis vesi lähti kiehumaan 25 minuutissa, ja kyllähän tämä aika uskomaton tulos on, kun miettii millaista tuskaa tuo ruoan valmistaminen on tähän asti ollut. Ja vaikka Kalle onkin tuon pesuoperaation jäljiltä mustanaan noesta, hän päättää, että vielä ennen kuin minkäänlaisia pesupuuhia harrastetaan, hänen täytyy käydä ilmoittamassa omille palveluskavereilleen, että huomenna muuten pojat keitetään sitten saikan korvikkeet jäävuorella ja tuosta omin päiten pakissa teenkeittelystä päästään luopumaan. Sehän on toki selvää, että alapään asioista aina yhtä innokkaasti puhuva vimpari alkaa saman tien epäilemään, että Kalle alkaa lisäämään promia tuohon teenkorvikkeeseen, jotta pystyisi hillitsemään palveluskavereidensa seksihaluja, pitääkseen itsellään tuon kyseenalaisen ja toistaiseksi paljastumattomaan valheeseen perustuvan naimisennätyksen omissa nimissään. Uutisen jäävuoren sulamisesta kuultua vimpari kuitenkin myös keksii jäävuorelle uuden nimen, ja mikäpä muukaan se olisi kuin Tulivuori, jolla nimellä päädyin myös itse edellisessä jaksossa kutsumaan Lottien keittiötä tietämättä tästä juonen käänteestä yhtään mitään. Yhtä kaikki jäävuori on nyt petäjistön avustuksella sulatettu, ja tämähän tarkoittaa sitä, että Kallen ei enää jatkossa tarvitse herätä aamuöisin tekemään tuli- ja soppatykin uumeniin, joten tämähän tarkoittaa sitä, että Kallella jää entistäkin enemmän vapaa-aikaa sillanrakentamispuuhiin, kirjeiden kirjoittamiseen sekä ennen kaikkea autolla ajamisen opetteluun. Ja kirjeistä puheen ollen lienee paikallaan mainita, että Kalle saa nyt ensimmäistä kertaa kirjepostia sitten tuolta Korian metsäleiriltä poistumisen, joten sieltähän saapuukin aikamoinen läjä kuoria. Ja näiden kuorien joukossa on myöskin pari kirjettä Lailalta, joista toinen sisältää myös Lailan valokuvan. Ja tämähän on siis ensimmäinen kerta, kun Kalle näkee ihastuksensa edes valokuvassa, ja tosiaan on paikallaan tässä vaiheessa puhua ihastuksesta, sillä Kallen tunnemyllerys on mennyt jo niinkin pitkälle, että onpa hän ajoittain jopa ajatellut sitä mahdollisuutta, että hän menisi Lailan kanssa naimisiin,
ja alkaisi pientilalliseksi jossakin päin Suomea. Viimeaikaisten tapahtumien valossa lienee kuitenkin huomattavasti mielenkiintoisempaa se, mitä sisältää Selman vastauskirje, joten kuunnellaanpa seuraavaksi pieni katkelma Ahdistettu maa-romaanin sivuilta 581 ja 582, ja katsotaan, että minkälaisin sanoin Selma Kallen kirjeeseen on vastannut. Lailan kirjeitten jälkeen otin käteeni kirjeen, jonka kuoren takapuolelle oli kirjoitettu heikohkolla käsialalla. Lähet Selman Arkion perä, Rovaniemi, Viirinkylä. Ehkä jo sotkuinen käsiala vaikutti mielialaani. Ainakaan en tuntenut isompaa jännitystä, kun viilsin puukolla kuoren auki ja aloin lukea kirjettä. Ajattelin vain, että olinpahan hoitanut miehisen velvollisuuteni, kun olin kirjoittanut Selmalle ja selittänyt syyn, minkä vuoksi emme olleet voineet saapua Pohjanhovin eteen. Kirjettä tavaillessani alkoi kuitenkin suuni puristua pettymyksen mussuun. Pian aloin jopa tempoa ilmaa hampaitteni läpi. En meinannut ensin mitenkään muistaa, kuka poika niin läheisesti kirjoittaa. Sitten kun mainittiin isosta kivestä ja että sen päällä istuttiin ja sanotta kirjeen lopussa, että vaikka olette Kaarlo, niin käytätte Kallen nimeä, minulla äikäsi mieleen, että kirje mahtaa olla pappilan Kaarlolta. Olenhan oikeassa. Ihan suotta te Kaarlo eli Kalle kestitte oman tunnon vaivoja, kun ette päässyt tulemaan Pohjanhovin tykö silloin iltasella. Me ei keritty seisoa kun pikkusen aikaa, kun tuli jo 2 upseerin arvosta miestä, ja ne pyytivät minua ja Helliä Pohjanhoviin. Ja kun olivat upseerismiehiä, ne päästettiin Pohjanhovin ravattipuolelle, eli herrain ravintolaan. Se upseeri, joka oli Hellin kanssa, oli joku kapteeni eli vänrikki ja minun kavalteeri vielä isompi sotaherra. Sillä oli miekankuva ja 2 pientä sakaratähteä kauluslaatassa. Niihin kanssa me sitten käveltiin yöllä samassa mäntymetsässä kuin silloin teitä ja Anteron kanssa. Niin, että ei met Kaarlo eli Kalle joututtu otottamaan Pohjanhovin tykönä. Sanokaa samoja terviisiä kaverille. Ja tänäkin iltana meillä on Hellin kanssa rehvit, mutta eri sotilasten kanssa ja Lapinmaan tykönä. Siitä syystä en nyt kerkiä enempi kirjoittaa, mutta kirjoittakaa te Kaarlo eli Kalle, kirjeitä on mukava lukija. Mukava lukija, saatanan tuuttero, ärähtelin ja aloin repiä kirjettä hampaitani kiristellen. Nakkasin Selman kirjeen sipareet iltatuulen mukaan ja avasin kotoa tulleen kirjeen. Tällaisen kirjeen sai Kalle Selmalta, ja jos nyt Kallella jonkinlaisia luuloja oli omasta erityislaatuisuudestaan suhteessa naisväkeen, niin viimeistään nyt ne saivat sellaisen kolauksen, että Kallen itsetunto tästä tuskin ihan hetkessä tokenee. Ja tuossa katkelman lopussa mainitussa kotiväen kirjeessä sekä myöskin noissa Lailan kirjeissä oli korostunut eräs yksityiskohta, joka oli se, että nämä Kallen kirjeet oli luettu etukäteen läpi, ja sotasensuurista vastaava taho oli yliviivannut kaikki sellaiset kohdat, joissa Kalle tavalla tai toisella viittasi siihen, missä hän parhaillaan on tai minne hän on matkalla. Ja koska Kalle oli melko avomielisesti kirjoittanut näistä palveluksensa vaiheista, ovat kirjeet tämän myötä muuttuneet paikoitellen suorastaan lukukelvottomiksi, sillä sensuuria on jouduttu suorittamaan melkoisen rankalla kädellä. Tämä totta kai harmittaa Kallea, mutta myös pelottaa, sillä hän tietää, että tuollaisesta toiminnasta, jossa paljastaa oman olinpaikkansa, voi olla tiedossa ankara rangaistus, jollaista Kalle ei tietystikään halua osakseen.
Lopulta sitten matkanteon jatkamista edeltävänä iltana käsketään koko porukka seisomaan asentoon, jolloin kersantti Vaarat saapuu yhdessä kirjepinkan kanssa pitämään pientä puhuttelua pioneereille. Vaara ilmoittaa, että ennen kuin hän jakaa tuoreet kenttäpostit, on hänen pakko mainita siitä, että komppanian keskuudessa on kirjoitettu kirjeisiin sen verran avomielisesti asioista, että jos tämä touhu jatkuu, niin koko porukalle on tiedossa ankara rangaistus. Mitään tätä puhuttelua kovempaa rangaistusta Kalle tai kukaan muukaan ei kuitenkaan komppaniassa saa näistä luvattomien tietojen jakamispuuhista, ja täten kirjeenvaihto voikin jatkua muulla tavoin entiseen malliin, mutta uskoisin, että tästä lähtien sääntöjä ja määräyksiä noudatetaan kirjeiden sisällön osalta mukisematta. Ja kuten tuossa tulikin jo mainituksi, niin matka jatkuu, sillä silta on saatu rakennettua ja se voidaan myös raskaammalla kalustolla ylittää. Ja Kallen iloksi matka jatkuu kohti pohjoista. Ja sen verran paljon hän on yhdessä Purasen kanssa autolla ajamista harjoitellut, että hän järjestää itsensä samaan autoon Purasen kanssa, sillä Puranen on jo aiemmin ehdottanut, että mikäli tällainen kuvio saadaan järkättyä, saa Kalle hypätä Purasen puolesta rattiin ja ajaa tuon auton miehineen ja välineistöineen niin pitkälle kuin vain tie heitä suinkin vie. Ja koska Kalle saa tuon luvan hypätä Purasen auton kyytiin yhdessä Jäävuoren ja Papusniemen kanssa, pääsee Kalle ajamaan tuon matkan, joka loppujen lopuksi on kuitenkin vain 1,5 penin kulman, eli noin 15 kilometrin mittainen pikataival. Syy matkan lyhyyteen on totta kai se, että he saapuvat jälleen räjäytetyn sillan toiselle puolelle ja täten pioneerit joutuvat aloittamaan uuden siltaurakan, joka tällä kertaa on kuitenkin huomattavasti helpommin hoidettavissa, sillä tämän siltatyömaan aiemman sillan perustuksia ei ole räjäytetty yhtä perinpohjaisesti rikki, joten töitä on hieman vähemmän kuin ensimmäisellä siltatyömaalla. Ja kun edes jonkinlainen väliaikainen silta on saatu pykätyksi, alkaa osa pioneereista saman tien käymään tuolta työmaalta käsin Liinahamarin satamassa töissä, jossa odottaa jo laivakaupalla tavaraa, jotka tulisi kuljettaa tuolta satamasta edelleen ympäri Suomen. Ja koska Kallella vapaa-aikaa ja työhaluja riittää, pyytää hän lupaa saada lähteä mukaan tuonne satamaan töihin, ja tottahan toki lupa myös myönnetään, ja tämä tarkoittaa sitä, että Kalle pääsee näkemään myös Jäämeren tällä reissullaan. Liinahamarin siirryttäessä autokyydillä pääsee Kalle jälleen auton rattiin ja tällä kertaa hän pääsee myös hieman vuodattamaan hikikarpaloita otsallaan, sillä hän joutuu ajamaan osan matkasta melko kapeaa vuononvartta pitkin kulkevaa tietä. Ja vaikka Kalle siinä jo ääneen miettiikin, että pystyykö hän tällaista reittiä ajamaan, toteaa Puranen, että aja kuule vaan, sillä ethän sinä muuten opi autoa ajamaan, jos et aja vaikeissakin paikoissa. Joten Kallehan ajaa ja eihän siinä mene montaakaan hetkeä, kun otteet alkavat tuntumaan varmoilta myös tämänkaltaisessa ympäristössä. Ja näin koko sakki pääseekin turvallisesti perille Liinahamariin, jossa työt jo odottavat. Ja koska noita autokuormallisia laivojen tuomaa tavaraa on alettu ajamaan Liinahamarista etelää kohti saman tien, kun pioneerit ovat saaneet jonkinlaisen sillan pystytetyksi, tietää Kalle, että todennäköisesti satamassa on luvassa jonkinlaista piikkilankalastien purkutyötä,
Sillä käytännössä kaikki kuorma-autot, jotka ovat tuon Kallen ja muiden pioneerien leiripaikan ohi viilettäneet, ovat olleet lastattuina piikkilankakerillä, ja Kallen epäilys osuukin oikeaan, sillä piikkilankaahan siellä laivassa odottaa, johon Kalle ja muut hänen pioneerikaverinsa käsketään töihin. Vaikka työkäsineiksi jaetaankin kunnon nahkarukkasia, niin sehän on selvää, että Kallen kämmenet ovat täynnä viiltoja siinä vaiheessa, kun tuo työpäivä päättyy. Nuo haavat kuitenkin unohtuvat nopeasti, kun laivan kokki kutsuu koko pioneeriporukan syömään oikein maittavan ja suuren illallisen laivan keittiöön. Ja vaikka yhteistä kieltä englantia puhuvan kokin ja suomea solkottavien pioneerien välille ei löydykään, niin loppujen lopuksi kaikki osapuolet vaikuttavat oikein tyytyväisiltä siihen, miten tämä illallinen on edennyt ja mitä pioneereille on syötäväksi tarjottu. Ja tämän illallisen päättymisen myötä päättyy myös tämä meidän tämänpäiväinen jaksomme. Joten kiitos kun jaksoit taas kuunnella tänne asti ja palataan huomenissa asiaan. Moikka!